Hei, minun nimeni on Jon Nurox ja tervetuloa uuteen videon pariin. Joo. Mä oon tässä kukkoon menossa syövää, koska unohi eilen käydä eines hyllyllä kaupassa, niin käydä sit kukossa syömässä jotain. Varmaan pizza tai jotain vastaava. Siksi mulla on nää kuulokkeet päässä, että voin kuunnella samalla musiikkia kun syön tai katsoo videoita YouTubesta, niin siksi mulla on. Ja sit tää on ja muutama matkamusiikkina sitten mä ajattelin käydä siinä samalla. Kun mä olen ollut syömässä, niin samalla kävelylenkillä ja joo. Mulla on muuten just sama väriset huppari. Ja sit tämmöset housut. Just niinku sama eksootti. Just niinku sille sama väriset housujen kanssa. Mut nää ei oikeesti oo niinku huppari. Mulla on ollut jo nää kauan housut käytössä. Äsken kun mä yritin ottaa burnouttia pelata, niin noi kamera oli päällä, mennyt päälle jostain syystä. Siinä oli punainen valo, niin siitä mä tiedän, että se on mennyt päälle, tai siis on päällä, mut ei kuvannut. En mä tiedä, mut mä turhaan niinku asensin burnoutin, koska mä en oikein osaa sitä pelata, koska siinä on se vitsiläinen se kartta on niin vaikea, mä en osaa sitä hallita sitä karttaa, sitä navigaattoria, minne sen pitäisi niinku mennä, niin mä en oikein osaa hallita. Mutta tänään kun mä tuun reisusta, niin voitais pelata vaikka GTA Vice yö ja livestreamata vaikka monta tuntia. En mä niin monta tuntia, mut kumminkin pelata reilusti eteenpäin. Niin sanotusti. Ja mulle tulee turhaa snappia ihmiseltä jotain striikki GM snappää jotain tollast, en mä tai mun myönnän, että itsekin olen sortunut siihen, mut joo, kattokaa nyt hyllyllä on viinistä juustoa. Ja ei, metrusti, tomaattikurkumi, jauhelia. Niin ei oo mitään einestä. Yleensä mä oon kyllä ostanut einestä, mut nyt jäi jostain kumman syystä.
Tämä on tietysti porukka, koska nyt on päivä ja porukka on nyt käynyt syömässä. Niin en mä varmaan kuvaa mitään. Mä en ole yleensä kuvannut. Vaikka siinä on ihan joku mä viimeksi kuvannut. Se on nyt tikkari ensiksi. Ostin eilen lauantain bussi ja sit varaun jopa sinne suklaalevy, missä on vaan jotain pähkinä joku. Kumpi teidän mielestä olisi parempi vaihtoehto, kun mä olen harkinnut synttärilahjaksi? Joku JBL Sarke 4, JBL Pow Boxi tai Extreme 2. Sanotaan joku kommenteissa, kumpi on parempi. Sarke 4, Pow Boxi vai Extreme 2. Tässä nyt. Menee kukkoon syömään. Okei, joo. Taksikortti voi sieltä pois.
Joo, mä kävin vessassa ennen kuin lähdin ulos. Mut joo, mä laitan lopetella nää videot tähän. Joo, nähdään seuraavassa videossa. Mut joo, se on moikka.